Tervetuloa Aurinkovalettiin. Ja mikä menuu Ruokateatterin simultaanitanssittuun lähestymisopasteeseen. Saavuthan paikalle sinulle etukäteen ilmoitettuna ajankohtana. Ulkovaatteet voi riisua tässä. Sisävaatteet jätetään päälle. Baari palvelee sekä aulassa että teatterisalissa. Henkilökuntamme saattaa teidät paikoillenne. Teidät on plaseerattu etukäteen ryhmänne kanssa. Pöytien maksimikoko on 12 henkilöä. Sitä isommat ryhmät pyrimme plaseeraamaan lähelle toisiaan. Huom! Jos olette ostaneet lippuja eri ostoilla ja haluatte istua samassa pöydässä, laittakaa siitä meille mailia viimeistään viikkoa ennen esitystä, niin asia järjestyy. Kun olet saapunut paikallesi, ilmoitathan tarjoilijalle mahdolliset erityisruokavaliosi. Minä olen munaton. Muistathan ilmoittaa erityisruokavaliosi meille varausvahvistuksen yhteydessä. Vain etukäteen ilmoitettuihin erityisruokavalioihin voimme reagoida. Ruokateatterissa ruokaillaan esityksen aikana ja sen lomassa. Pidämme yhden pidemmän paussin. Baari on auki kaikilla tauoilla, mutta esityksen aikana siellä on turha notkua. Illan kokonaiskesto on noin 2 tuntia. Ja huom, esitystä saa kuvata.